'Cause you lose, oh, perkele! Hei pikkupoika, saat karkkia jos tuut tonne mun hiasen takakonttiin. Sori, mä ehdin ensin. Täällä on vain alastomia miehiä, pidän enemmän naisista. Kyllä täällä pillu saa. Vittu mitkä tissit. Kyllä minä tisiä ja pillua myyn. Vitun virolainen. Erno, hän on vain puhevikainen vajukki. Se myy mulle ihku. Mun pillu on yhtä halpaa kuin puhuminen Elisalla. Elikkä vitun kallista. Kohta seisoo, kohta seisoo. Joku kani on paskonut mun nurmelle. Sillä on karvoja perseessä. Hyi saatana. Hei brillissä on kyrpiä. Mitä vittua? Ajelin just karvat. Huijasinpa. Tissi. Hiljaa, ne eivät olleet aivot. Mutta silti unelmat. Tissi. Lopeta. Äiti minäkin haluun sellaiset. Tissi. Katso, opin tämän Runeskapesta. Hypnotisoin sinut pitämään miehistä. Haluan kyrpää.